Jos haluat tukea kanavan toimintaa, niin tässä on PayPal-linkki alla, koska nämä mainosoikeudet vietiin tältä kanavalta 3 vuotta sitten YouTuben toimista, itse asiassa Google vei ne poliittisista syistä. Joten jos haluat tukea kanavan toimintaa, eli varmistaa sen, että näitä videoita pystyy myös jatkossa tuottamaan, niin kiitos näille, jotka on tähän mennessä antaneet pienen lahjoituksen kanavan toiminnasta.